Tervetuloa mukaan seuraamaan, kuinka Jääkiekon SM-liigan joukkue käyttää kesänsä. Seuraavaksi me viedään teidät läpi Helsingin IFK:n kesäharjoittelujakson aina startista loman läpi elokuulle, jolloin taas luistimet lyödään jalkaan. Eli maanantaita lähdetään, niin mennään sinne nopeus räjähtävyys puolelle. Aloitetaan puolen tunnin hölkällä, eli pysytään niissä omissa sykearvoissa. Rakas päiväkirja. Kesä on kiekko. Joo. Ei mitään, siis kesä lätkän pelaajallahan on ihan sitä tavallaan pisintä päivää vedettää ja raskainta aikaa jollain tavalla voi olla, että jotkut tietysti näkee, että se on hyvää vastapainoa tuolle jäähommelille ja tolle, mutta on siitä kyllä kuitenkin niin kuin, ei se mitään leikkiä ole. Muu jengi treenaa tossa, mitä treenaa, ja mulla on tämmönen oma ohjelma, kun kauden jälkeen vähän remppaa kropassa ja sen takia tämmönen hyvännäköinen asuste päällä ja Timmi tämmönen, miten sanotaan, että kun tuulee niin paljon, niin sit pystyy smoothimmin pyöräilemään, että tämmönen asu ja näin. Ja totta kai kypärä pitää olla aina päässä, kun lähtee tsygäilemään. Ja musta on ollut hyvä treeni aina. Tässä on samoin lihaksia käytössä kuin lätkässä ja tästä saa aerobisen kunnon kondiksen. Ja tässä pystyy oikeastaan treenaamaan ihan samalla lailla. Kaiken, mitä nuo jätkät treenaa sitten jaloillaan sit tuossa niinku nurmella ja hiekalla ja lenkkipolulla. Että mulle tää on toiminut aina ja mä oon harrastanut joskus se kilpailu, joskus myös pyöräilyssä. Se ei ole mulle. Kun monesti kuulee, että jengi sanoo, että perse puutuu, kun polkee fillariin koko ajan. Hii pui, Mäki Simo! Hei, sulla nopeampia laseja ollu, hä? Söderholmin varustus ei toiminut, oliks sun kypärä päässä? Mut nopeet lasit sillä ainakin oli. No siis mun mielestä itsenäinen omatoiminen harjoittelu on kuulunut aina ainakin mun vakio juttuihin. Että kyllä mä oon sen tiennyt, eikä itellä semmosia lahjoja ollu ikinä, että pystyis vaan ja tietäis, että ilman duunitekoa niin pääsis tuohon jotain saavuttaa tai huipulle tai mitä ikinä. Et kyllä se vaatii tosi paljon töitä ja omatoimisuutta muutenkin, vaikka oiskin näitä jengin keskisiä treenejä, niin kyllä se pitää iltapäivällä silti tehdä omi juttuja vielä ja näin poispäin. Mutta kyllä mun mielestä, niin kuin, en mä tiedä onks miten jengi valmis siihen, että olisi koko omatoiminen kesä, mutta kyllä mä ainakin henkilökohtaisesti olen sitä mieltä, että itselle se ainakin sopi helvetin hyvin, koska tietää sen, että jos se on kunnossa, niin ei siellä paljon pelikentälläkään hommat tapahdu. Että kyllä mä oon ainakin sitä mieltä, että oma toimisuutta on lisää vaan. Mind is racing faster every minute. 37.
Kausi jäi vähän lyhyen, mutta se meinaa sitä, että on kesällä enemmän aikaa treenaa. Mutta ihan hyvin on lähtenyt käyntiin. Wouldn't it be nice if we were older, then we wouldn't have to wait so long. And wouldn't it be nice to live together in the kind of world where we belong. No, it's gonna make it that much better. Kyllähän tietysti kesällä sitä aerobista pohjaa, jota talvella paljon syödään, niin sitä kasvatetaan ja pyritään saada mahdollisimman iso kivijalka tuonne talvelle. Ja voimatasoja nostetaan tietysti vähän riippuen missä vaiheessa uraa pelaajaa. Nuorilla on paljonkin tehtävää ja kokeneemmilla pelaajilla sitten on ehkä enemmän sellaista ylläpitävää ja pystytään pitää. Sitten huolletaan ja liikkuvuus. Se on iso paketti kaiken kaikkiaan, mihin pyritään vaikuttamaan. Ja rajallisesti aikaa kuitenkin. Lajivoimaa tehdään niin kuin luisteluomaisilla hypyillä. Sitten on tietysti aerobisia lenkkejä. Jonkun verran, mutta hyvin vähän käydään jopa mäessä tässä tehdään. Mutta että pyritään, niin kuin sanoin, niin kasvattaa voimatasoa ja aerobista tasoa. Ja sitten tuollaisen liikkuvuuteen ja tämmöisen niin kuin ennaltaehkäistäisiin niitä kauden aikaisia loukkaantumisia, jotka tulee sitten lihastasapainosta tai lihaskireydestä tai muista esteistä, joita siellä olisi olemassa. Sitten hetkeksi pois treenaamisen parista ja mennään tässä vaiheessa kurkistamaan, mitä tapahtuu seuran toimistolla kesäaikana. Täällähän on tietysti paljon seesteisempää kuin kauden aikana. Et kauden aikanahan matsit määrää meidän viikko- ja päivärytmin ja kaikki pyörii otteluiden ympärillä. Sitten kun pelit loppuu, niin täälläkin selvästi rauhoittuu tämä tahti. Ja kesäkuu on ehkä kaikkein rauhallisinta aikaa. Heinäkuussa tulee seurattua aika paljon, mitä esimerkiksi Pohjois-Amerikan pelaajamarkkinoilla tapahtuu. Niin, kyllä tämä on enemmän semmoista 24-7 työssä olemista. Tämä työ kulkee koko ajan mukana. Mutta totta kai välillä on syytä vähän ladata akkuja ja pistää puhelin kiinni. Vuodenvaihteen tienoilla meillä pitää olla aika kirkas kuva ja käsitys siitä, että mitä me halutaan, minkälainen runko meillä pitää olla jatkossa. Ja mitä aikaisemmin se on kasassa, niin sen helpompi on siirtyä kesään ja sit sitä kautta seuraavaan kauteen. Et varmaan kaikilla joukkueen rakentajilla on omanlaisensa arvot ja näkemykset, mitä pitää olla. Mutta itse mä uskon siihen, että meillä on stabiili ja vakaa pakisto. En mä kyttää näitä kesäharjoitteluja. Ja ylipäätänsäkin mun mielestä meidän pitäisi Suomessa mennä siihen suuntaan, että lopetetaan nämä kesäharjoittelut. Kyllä ammattipelaaja tänä päivänä, niin hänen pitää voida harjoitella omatoimisesti. Lopetetaan homma, kun kausi päättyy ja tavataan joukko uudestaan 1.8. ja se on siinä. Tällaisista kuulumisista me siirrytään sitten keskikesään ja sinne jääkiekkoilijan omatoimiselle harjoittelujaksolle eli kesälomalle. Meidän mun vanhempien mökillä, joka on ollut meillä varmaan
30 vuotta paikkana ja mulle sellainen niin kuin tosi tärkeä tai tärkeä henkireikä, niin kuin, että kyllä mä koko kesän periaatteessa vietän täällä. Täällä saa kaiken tehtyä ja saa olla vähän perheen kanssa. Siis aika isostikin pääsee eroon siitä kaikesta. Niin kuin, se on niin hektistä sit se pelihomma siinä kauden aikana, että jos ei siinä pääsisi ollenkaan veke siitä, niin kyllä mun olisi ollut tosi vaikea. Sitä on ihan täynnä virtaista, kun täältä lähtee. Kyllä me aika tiivisti täällä ollaan. Onhan ajat muuttunut aika paljon tuossa. Sai harjata hampaatkin joskus merivedessä, mutta nythän sitä ei varmaan sitäkään saa enää tehdä. Että on tämä nyt muuttunut siis tosi paljon. Ja vaikka mun isovanhemmat on ollut tuolta Pohjanmaalta kotoisin, niin kyllä heidän kanssakin on saanut täällä viettää muutaman kesän. Ja se on ollut tosi hienoa aika, että on ollut isovanhempien kanssa tuossa ongella soutuveneellä. On tässä joskus pikkupoikana tässä oli sellainen pieni mopo käytössä, jolla vedettiin sitten, ajettiin kierroksia tässä kalliolla ja kyllä täällä on ihan siis kaiken näköisiä. Kyllä täällä niin kuin on tullut tehty yhtä sun toista. Tuossa juostaan kuitenkin niin paljon niin kuin sen lätkäpelaajan kellon mukaan, että kaikki tavallaan tehdään siitä sen mukaan, että missä ne pelit on ja missä ne harjoitukset on. Että kyllä se totta kai perheellekin on ihan mukavaa, että ei tarvitse olla ihan niin viivalla vedetty kaikki, mitä tehdään, missä ja milloin syödään ja mitä syödään. Sellainen rentous ehkä siihen elämään. Se on vähän vaikea sillain selittää, koska joissain määrin niin tämä kesätreeni on kuitenkin, se voi olla aika stressaavaa sillain, että ne on kovia settejä, mitä niin kuin tulee tehtyä treeneissä, ja niihin menee aika pitkään useasti. Et mulle niin kuin henkilökohtaisesti niin mä harjoittelen mielellään yksin ja niin kuin omaa kelloa vastaan ja omaa sykettä vastaan. Mä vähän hyydyn siihen, että pitää sitten koko aika kilpailla. Koko aika pitää kilpailla tenniksessä jotain vastaan tai pitää kilpailla punttisalilla siitä, että kumpi nostaa enemmän tai ihan mitä vaan. Niin kuin, mä nautin kyllä välillä siitäkin, että saa olla niin kuin ihan paras, kun sä meitä harjoittelee. Että ei ole kukaan niin kuin mukana siinä, joka on vahvempi tai nopeampi, vaan sä saat ihan itse määrätä, mitä siinä tehdään. Niin kyllä mä nautin kyllä siitä tosi paljon. Kyllä se on kuitenkin siinä harjoittelussa tosi tärkeää, että ei ole mikään aikataulu tuu vastaan heti siinä treenin jälkeen. Me tehdään ihan mitä vaan. Itse asiassa mä menisin rakentaa tuossa kohti yhdet tikkaat tuonne kerrossänkyyn. Mä en tiedä, miten se tulee onnistua. En ole mikään handyman kyllä. Ihan mitä tulee eteen, että tietysti ruoanlaitto on aika sellainen intohimo mulla, niin siihen tulee törsättyä aikaa, resursseja aika paljon. Mä tykkään tehdä ruokaa, ihan mitä vaan ruokaa oikeastaan, että ei sillä ole niin merkitystä, niin kuin, että sillä on mä niin kuin aika tarkka niin kuin ruoan suhteen sillä lailla, että sillä lailla en mä nyt mikään niin kuin fanaatikko ole, mutta kyllä mä tykkään niin kuin tietää, mitä mä suuhuni laitan. Mä siitä saanut kuitenkin niin hyviä tuloksia, että tossa muutama vuosi sitten, kun tavallaan vainoin ruokavalioa vähän ja tollain, niin se olo on ollut niin paljon parempi sen jälkeen, että ei ole kysymyskään siitä, että etteikö mun niin kun kannattaisi jatkaa sitä.
Tänään valmistaa kesäkeittiössä vähän lohta. Sitten valmistaa vähän näitä uunijuureksia. Isketään ne. Eka ne pitää vähän esikeittää. Silloin niihin tarttuu paremmin vähän öljyä ja mausteet. Sitten niistä tulee huikeita, kun ne panee uuni. Kesän favoritit itse asiassa saadaan täältä aika lähelle. Tuossa on tuollainen luomutila, niin sieltä ne lihat ja kaikki nää, ne kun saa sieltä, niin se on niinku kesän tavallaan sellainen favoritti. Niillä on niin hyvät kamat siellä, että se on niinku, heiltä kun saa hyvät pihvit ja noin, niin siinä niinku se ei enää sit parane. Et mä muutenkin syön aika paljon lihaa ja en syö niin hirveästi näitä tavallaan niin hiilihydraattipitoista ruokaa, mutta kuitenkin niinku ihan vähän kaikkea. Mä en niinku jätä mitään syömättä, sanotaanko näin. Lähinnä se, että saa olla niinku lähellä luontoa perheen kanssa ja olla niinku stressittömästi. Se on niinku oikeastaan se tärkeä juttu siinä, että ei ole kiire mihinkään ja saa tehdä just niin kuin haluaa. Et tavallaan vaikka sä oot niinku keskittynyt siihen harjoittelemiseen, niin sä et ole sit keskittynyt niinku mihinkään muuhun, vaan saa tehdä ihan mitä lystää. Se vapaus on aika huippujuttu, koska jos miettii meitä kauden aikana, niin meillä on kaikki viikonloput kiinni silloin, kun tavallaan muilla ystävillä ja näillä on niinku se sosiaalinen elämä käynnissä, niin me ollaan siitä ihan kokonaan veksi tavallaan. Että kesä antaa sillekin niinku mahdollisuuden ja sehän vaan niinku korostaa sitä, että kuinka spesiaali se tavallaan se kesän kokonaisuus on. Että se on hyvää aikaa ottaa kiinni kaikkia tällaisia juttuja. Kiitos ajasta. Semmonen oli Toni Söderholmin mökki ja seuraavan kerran me palataan taas IFK-valmisteluihin sitten siinä vaiheessa, kun vedetään luistimet takaisin jalkaan eli elokuun puolella. Tai pikkukolhuja, niin tähän yleensä IFK-lääkäri ottaa sitten pelaajat hoitoon. Ja täällä on sitten, kun vähän jännittää ennen peliä, niin sitten voi käydä täällä. Freemani, ota Freemani kuvi. Freakity Freeman.
IFK palasi omatoimiselta harjoittelujaksoltaan takaisin jäälle uuden päävalmentajan komennossa. Petri Matikainen loikkasi kesän aikana Venäjän KHL-liigaan ja joukkueen pääkäskijäksi pestattiin pitkään seurassa ollut Pasi Sormunen. Se on ollut mulla niin kuin tavoite, mutta toki asiat tapahtui ihan älyttömän nopeasti. Että me oltiin tosiaan omatoimijaksolla niin koko joukkue 6 viikon omatoimijaksolla. Ja siinä suunnilleen pari viikkoa ennen sitä loppuun, niin rupesi tapahtumaan aika nopeasti. Et itsekin olin silloin ihan lomamatkalla, en ollut Suomessa. Mutta totta kai fiilis oli hyvät. No nyt tässä on menty hieman aikaa jo jäätreenejä ja menty yhdessä jengin kanssa, niin ootko jo pistänyt jotain semmoista uutta omaa sinne peliin? No, onhan mä oma persoona. Mä johdan mun oman persoonan kautta niin kuin kaikki muutkin valmentajat, että ei voi apinoida ketään. Pitää tehdä se oman tyylin kautta, totta kai. Hyvä oli se, että meillähän oli vanhan valmennustiimin mukana, vanhan valmennustiimin kautta oltiin tehty kaikki suunnitelmat keväällä, kaikki ihan valmiiksi. Ja ne suunnitelmat oli semmoisia, mistä nykyinenkin valmennus oli mukana suunnittelemassa niitä ja hyväksynyt. Eli meillä oli siinä mielessä kaikki oli valmiina, että oli niin kuin helppo starttaa. Ei pitänyt raapia viikossa kaikkea mahdollista kasaan, kun puhutaan niin kuin meidän pelitavoista ja taktiikoista. Mutta oman persoonan kautta, totta kai, oman arvomaailman kautta. Minkälaisia asioita sä arvostat jääkiekossa ja mitä sä haluat siellä kentällä nähdä, kun SM-liigakausi kohta pyörähtää käyntiin? No kyllä, se on, että pitää irtoa joka ilta. Joka ilta pitää irtoa niin kuin kaikki, mitä on irrotettavissa. Että aina se ei ole välttämättä näyttävää, aina se ei ole välttämättä niin kuin voittavaa kiekkoa, mutta taustalla pitää olla kyllä ammattiurheilussa joka päivä se, että harjoitellaan tai pelataan, niin pitää niin kuin pystyä irrottamaan kaikki, pitää pystyä niin kuin koko ajan mittaamaan itteensä. Se on, niin kuin, kaiken lähtökohta. Että kyllä mä haluan tietysti nähdä, että me ollaan muutenkin niin kuin sillä tavalla meidän niin kuin organisoitu tämä kuvio ja asiat sillä tavalla, että me ei pelata yksin siellä jäällä, että siellä on vastustaja ja me pitää sen mukaan pystyä reagoimaan niin kuin taktiikoita ja tämmöistä. Että myöskin semmoista niin kuin löytyy. Että sitä vaan laskee. Sä syöt itse. Niin. Omat maalit laskevat. Meinaatko, että me ei ihan itseään ole? No sit mulla on 2. On vaan. Kyle Dunas äsken. 2-1 mulla. Joo! Soppa on ollut mulla A-junnuissa coachina ja näin edespäin. Persoonan soppahan on helvetin sosiaalinen ja ottaa niinku toisten huomiot ylös aina ja keskusteleva ja semmonen niinku, ei ole semmoista niinku diktaattorimeininkiä, että hän päättää kaiken. Vaan keskustellaan paljon ja käydään asioita yhdessä läpi. Tämä on kuitenkin meidän yhteinen juttu kaikkeen ja mun mielestä soppa on helvetin hyvä tyyppi siihen hommaan. Loppukesästä SM-liigajoukkueiden jäillä on usein mahdollisuus nähdä nykyään Pohjois-Amerikassa pelaavia joukkueiden entisiä pelaajia. Tulevaan kauteen valmistautumassa olivat ex-IFK-taiturit Lennart Petrell ja Mikael Granlund. Morjes Lennu. Morjes Häbä. Mitä ei? Ei mitään. Kaikki pitkästä aikaa. Kyllä. Mitäs sulla on kesä mennyt? Ihan hyvin. Ei mitään ihmeellistä. Aika pitkähän tää on ollut. Sanotaan, että milloin huhtikuun alussa niin loppu viime kausi ja nyt tässä on ollut pidemmän kuin 3,5 viikkoa pidin ja leediin. Sitten rupes treenaamaan ja Hirson kanssa vedetty tuossa noin ja nyt mä oon Hitkin kanssa tää viikko, niin on ollut vähän erilaista. Kyllä tossa oli aika pitkä nyt ennen elokuun alkuun, ei nyt ollut jäätä tai muuta. On se niinku, kyllä se mulle sopii ainakin, että totta kai niin on ainahan niin ollut se tietyn pituinen oma toimijakso kesällä joukkueenkin kanssa, mutta totta kai niin siinä haastetta sit se on, että helppohan se on, kun sä oot valmiiksi treenannut ja sä oot hyvässä kunnossa joukkueen kanssa, niin aika helppohan sä voit tehdä melkein mitä vaan, ettei sun niin tarvii silleen suunnitelmallisesti miettiä, että mitä sä teet ja milloin, mutta kyllä tässä on vähän joutunut tietty miettiä, että millaista juttua lähtee tekemään ja ota vaan, jos on tärkeä puhelu. Muistutus. Niin. Sorry. Ei mitään. Niin, totta kai, mutta mun mielestä niinku omalla hyvällä tavalla niinku
haasteita tuonut. Että kyllä tässä toivottavasti on jo siinä kunnossa, että tuntee itsensä sen verran hyvin, että tietää mitä kannattaa ja mitä ei kannata tehdä. Että ei oikeastaan tehnyt mielikään tuossa kesäaikana niin jäälle. Että sitten tuossa heinäkuun lopulla niin kävin vähän HIFK-äijien kanssa, kun ne oli tuolla omatoimisia treenejä vetämässä jäällä, niin niiden kanssa pyörimässä, sain vähän tatsia siinä. Ja sitten tuossa elokuun eka viikko niin alkoi myrtsissä pyörimään noin nekan jäät, missä on sitten näitä, kenelle vie työpaikkaa suomalaisia kiekkoja, että sitten näitä, ketä lähtee Pohjois-Amerikkaan. Ja aina näitä, ketä sitten pääkaupunkiseudulla asuu, niin siellä viikkoa nyt toinen viikko sitten HIFKin kanssa. Ja kiva niinku tämmöiseen vähän niinku vaikkakaan, niin ei kumpaakaan mikä toinen ei ole joukkue edes. Mutta semmoista kyllä siinä tulee semmoista joukkueurheilua, tuntuu heti ja pääsee vähän värittelemään koppiin. Ja koska sitten kun siinä pienessä porukassa treenaa, niin kyllä mulla on kesäkuun lopussa jo loppu jutut. keksitään vitsi tuolla tätä sieltä talosta. Jos on loppu, niin sä tiedät, että voit mulle aina soittaa, niin sieltä löytyy. Henkko, koitetaan saada niinku itseensä kondikseen ja iskuun. Ja totta kai joukkueena, kun treenataan SM-liigan alkuun, niin se on aina semmoista, että käydään ne pelijuttuja läpi ja koitetaan saada sitä omaa peliä niin sinne selkäytin. Minkälaista se on muuten palata kesän jälkeen jäille? Se on siistiä. Ei mulla itse kovin pitkää taukoa ainakaan itsellä ollut tuossa edes, että niinku jäältä. Että kyllä mä aika, kun aloin treenaa, niin menin melkein saman tien jäälle. Se sopii mulle ja mä tykkään siitä, enkä halua liian pitkään pois, että enemmän tuolla jäällä on kuin lenkkipolulla. Niin no, sulla on sit edessä ihan uudet kuviot, sä lähdet tuonne Minnesotaan, niin sulla on tietysti monta kertaa sitä kysytty, mutta minkälaisin mielin sä nyt sinne lähdet? No hyvin mieli, että ei siinä mitään. Että unelmana joskus ollut, että pääsis joskus pelaa siellä hienommassa liigassa. Ja nyt se on siinä kynnyksellä ja nyt mä varmaan saan mahdollisuuden siihen, niin ei ota kuin nauttia siitä ja painaa paskia hommia ja koittaa vallata paikka ylhäältä Minnesotasta. Hyvä, loistavaa. Yes. Tsemppiä sinne. Kiitos. Morjes. Nyt mennään sellaista aikaa, että kauden alku on tuolla nurkan takana, niin minkälaisia asioihin tässä vielä juuri ennen kauden alkua keskitytään, että mitä tässä voi oikeastaan vielä tehdä? No paljonkin, että jokainen joukkue on ihan samassa tilanteessa. Jokainen joukkue vaihtuu aika paljon. Tuolla on aika harvakseltaan niitä joukkueita, missä oli vaihtuvuus pieni. Tuolla on tietysti, me käydään pelitapaa läpi voimakkaasti, että se on niin kuin pääpaino. Toinen paino on se, että meidän pitää saada se ilme ja meininki niin kuin päälle. Että se on semmoista, että se on päivittäistä. Että se ei ole semmoista, että valmentajat joutuu pyytämään, käskemään sitä, vaan että se lähtee joukkueen sisältä se. Ja totta kai ilmapiirin tunnelman luominen ja semmoisen mehengen löytäminen tuohon, että erittäin paljon asioita pystyy tämän 5-6 viikon aikana tekemään. No, mitä sä SM-liigakaudelta odotat? No kyllä, mä olen jääkiekossa ollut aina vain ja ainoastaan sen takia, että mä haluan voittaa, mä haluan menestyä. Ja kyllä me niistä nyt sitten puhutaan myöhemmin vähän julkisuudessa, mutta se, että ei me lähdetä niinku kattoon, että katsotaan, että vedetään nyt semmoinen hyvä runkosarja ja sitten lähdetään siitä. Ei, me lähdetään voittamaan, me lähdetään menestymään. Näin on päästy kurkistamaan, mitä kesän aikana tapahtuu. IFK:n osalta SM-liigakausi alkaa tässä samaisessa hallissa paikallispelillä Jokereita vastaan 13. päivä syyskuuta.